kohdallaan. Hiljaa loistaa valot kynttilöiden, ne luovat joulun tunnelmaa. Kuiskata vain saa, on kuusi tuotu huoneeseen. Latva tähti tuikkimaan, lapset silmät noin sädehtien, ei unta taida saadakaan. Taas onhan joulu vihdoinkin, ja joulupukki laittaa porot valjaisiin. Nyt perheen pienin aikoo selvittää, saako joulupukki porot lentämään. Kun rauha hohtaa onki valkoisin ja kiireet unohtuvat pois, niin toivon, että suurilla pienilläkin joulun lämpöinen. Että suurilla pienillä